kello käy, juoksen taas. Ovet avautuu, mut sydän jää hiljaiseen kotiin. Mä astun sisään. 5 minuuttia ja jatkan eteenpäin. Sun silmissä kysymys, jäänkö tänään taas yksin, mut papereissa lukee vaan: yksityisyys on syy niin syvin. Ministeri Juuso puhuu hiljaa radiossa. Orpo laskee säästöjä, meidän jaksaminen hajoaa. Ramppaan päivät, ramppaan yöt, en ehdi edes kysyä mitä kuuluu. Säästöjä ne tekee, nestans miljoonaa pois, mut me jäädään tänne, vaikka ei jaksetais. Vanhus yksin, minä kiireessä, ja Juuso sanoo, se on yksityisyyden tähden vaan. Toiveet jäi keittiön pöydän alle, muistilaput kertovat kaiken. Vesi kannetaan sisään. Kun teknologia ei toimi tänäänkään, me ollaan enemmän kuin numero rivissä, enemmän kuin kustannus Excelissä. Kotihoito ei oo kone, se on ihmisyys liikkeessä. Ministeri Juuso, kameraan sen lausuu taas. Orpo nyökkää vieressä ja me lasketaan minuutteja vaan. Ramppaan päivät, ramppaan yöt, en ehdi edes kysyä mitä kuuluu. Säästöjä ne tekee, kustans miljoonaa pois, mut me jäädään tänne, vaikka ei jaksetais. Vanhus yksin, minä kiireessä, ja Juuso sanoo, se on yksityisyyden tähden vaan. Haluuks ne oikeesti tietää, kuinka yksin ihminen jää? Yksityisyys on kaunis sana, mut entä